mä olin joskus rautatieasemalla ja sitten se lipun myyjä silleen, anteeksi, onks tää Niko C:llä vai K:lla? Sitten mä sanoin, no hei, mä oon syntynyt 70-luvulla ja mun sukunimi on Kivelä. Niin se on silleen, okei, C:llä. Moi, mä oon Niko Kivelä. Mun tehtävä on nyt tarkastella töitä ihmisten kautta ja ihmisiä töiden kautta. Sen lisäksi mä rohkaisen ihmisiä hakemaan töitä, löytää se oikea työpaikka ja tajuta, että työllä on merkitystä. What up? Mä en voi sietää, jos kynnet on pitkät. No niin, minnes nyt ollaan menossa? Vastaus tulee ihan kohta. Rekrytti kirtuu, usui tiipi. Tampere! Tampereella me tavataan Janne, joka työskentelee Fujitsulla Service Desk-agenttina. Service Desk Angel. Service Desk Angel. Fujitsun Service Desk palvelee asiakkaitaan tietoteknisissä ongelmissa. Fujitsu on yksi maailman johtavista tieto- ja viestintätekniikan palvelu- ja laitetoimittajista. Ja mähän en jaksa mitään, jos ei tapahdu mitään. Sä teet jotain, sit sä odotat, jos joku päivittyy tai jotain. Joo, se mitä päivittää se. Ei mitä päivittää tää. Mikä? Tää. Kuka ei sano mitään vastaa, kun ei voi tietää, mistä puhuu. Niin miten sitä voi jaksaa? Ihan oikeesti. Mun pää ei kestäis kahta päivää. No niin, ennakkokuva, ennakkokäsitys Fujitsusta. Me mennään sisään ja kun se on kerta tarkkaa, niin siinä on joku semmoinen passi pitää olla, kun mennään sisään. Sitten siellä on deski, vastaanottovirkailija, jolle on sanottu, että me mennään sisään, niin se odottaa siinä hymyilevänä. Moi. Hei. Oletteko se Fujitsu? Joo. Mä oon Niko Kivelä. Hei hei. Tai sit se on semmonen teissä, oh. Ei kyllä tää on hymyilevä, joo. Mä olin vartijana kuulemani, huomasin. Mm-hmm. Ei ollutkaan niin vastaanotta vielä, vaan vartija. Mä haluan tehdä jotain pahaa. Yes. Mä täällä tunnistaa tyyppi. Morjesta. Morjesta. Janne. Kivelän Niko, morjesta. Morjesta. Kiva kun otit vastaan. Tervetuloa. Eli hän on Janne, josta ollaan puhuttu nyt. Mua on puhuttu susta jo 2 tuntia. Sen lisäksi, että 26-vuotias Janne on töissä Fujitsulla, hän korjaa tietokoneita myös firmansa kautta kotona sekä harrastaa tietysti videopelaamista. Onks tää nyt sun niinku työpaikka? Tässä mä päivät pitkät istun. Tänään kello, paljon kello on nyt? Kello on varttiin vailla 11. Mut mikä oli ensimmäinen työ tänään, mitä sä teit? Niinku mitä sä teit ekana? Päivitin tietokoneen. Siis sun oma? Oma. Joo, se pitää päivittää se. Mikäli mä oon ymmärtänyt, että teet ammatiksessa sitä, että joku soittaa sulle, että tää ei toimi tää mun tietokone. Kyllä, aika lailla. Jotain on rikki, joku ei toimi, ne soittaa tänne, me vastataan ja koitetaan laittaa se kuntoon. Yksinkertaisimmillaanhan se voi olla, että asiakas ei pääse sisään, että tunnus mennyt lukkoon, salasana vanhentunut. Niin. Ja se on ihan vaan pari napautusta tuolta meidän palvelimelta, niin tunnukset on taas voimassa ja niin auki ja tämmöistä. Vaikeimmissa tilanteissa se voi olla 20 tuntia vian hakemista, selvittämistä. Heti ensimmäisenä tulee mieleen, että meneekö sulla koskaan hermo? Usein. Yes. Ei siis. Inhimillisyys. Tämä on silleen hyvin semmonen. Ymmärrä. Paina sitä nappia! Sä sait tästä paljon mielenkiintoisempaa, mitä mä koskaan kuvittelin. Mä tykkään tästä työstä. Mä oon muutenkin alanvaihtaja. Mä oon ravintolakokiksi valmistunut Helsingissä Perhossa. Mä oon tehnyt 5 vuotta ravintola-alan hommia. 3 vuotta mä olin vartijana tuossa suuressa vartiointialan yrityksessä. Ja sitten mä oon tehnyt raksahommia maantiellä. Ja nyt sitten IT-ala, joka on... Tää on harrastus. Tää ei tunnu työnteolta, vaikka tavallaan mä teen töitä. Mä oon 8 tuntia töissä, sit mä menen kotiin, istun tietokonetuolille ja mä oon 8 tuntia siinä. No nyt kun sä kuitenkin pelaat suurimman osan siellä kotona, kyllä, niin tää nyt ei sillä tavalla vastaa varmaan millä tavalla, vai vastaako?
pikkuhiljaa tommoset, kun harrastaa videopelaamista, harrastaa niin kun tietokoneella olemista, niin sä huomaat semmosia asioita, mitkä, että hei, täällä on muita samanlaisia henkilöitä, jotka harrastaa samoja asioita. Joo. Se, mitä mä täällä teen, niin heijastaa aika hyvin siihen, mitä mä myös kotona teen. Ylläpidetään esimerkiksi pelikanavia. Ja käytännössä, mitä me täällä tehdään, niin me hallinnoidaan palvelimia. Aivan. Siis tää on mulle niin helvetin outoa. Siis mä niinku, kato, kun sen verran mä oon tajunnut, että niinku pleikkarissa voit pelata niinku monen kanssa yhtä aikaa. Mä oon tajunnut sen, että joo, mä en ajatellut, että se on tämmönen yhteisöllisyys. Okei, jollain tavalla, mutta se menee noin pitkälle. Varmaan sullakin kuva, että istutaan pimeässä huoneessa. Musta ruutu, vihreitä nollia ykkösiä ruudulla. Niin, sitten vilkkuva. Vilkkuva valo siellä taustalla, pieni tuskahiki, että milloin pommi räjähtää, että mitä täällä tapahtuu. Tää on palvelutyö kuin mikä tahansa muukin. Niin. Me ollaan täällä asiakasta varten. Ihan sama, onko se tilanne kuinka kriittinen. Niin ensimmäisenä me tarjotaan sitä niin kun asiantuntevaa palvelua, eli kun meille soitetaan, niin me halutaan auttaa asiakasta. Sen takia meillä on täällä ihan mahtavat tiimit. Mikä toi on? Se on sähköposti. Se tulee meidän yhteiseen kanavaan. Okei. Okay. Ja siitä ei tarvii välittää. Ai mä ajattelin, että nyt niin kuin tapahtui jotain. Tämän päivän niin kuin 73 tullut. Niin, tässä tämän päivän aikana. Mä en pysy edes mukana. Siis mä yritän katsoa tätä näyttöä, se vaihtui niin nopeasti, että mä en edes näe, mitä siihen on. Niin sä oot jo kirjoittanut siihen jotain. Kyllä. Ja laitan se eteenpäin. Siistii. Sä oot nähnyt Seijan ne tilanteet, missä ne soittaa sinne palvelukeskukseen, ne. Että hei, nyt olisi tämmönen, että pitäisi saada toi. Niin tossa ja kyllä. Se tulee sieltä. Siis miksi me kutsutaan itseämme service desk agenteiksi? Kuka tahansa pystyy tähän, mitä mäkin teen. Ihan millä tahansa ammatilla. Mutta se, että jokaisen pitää vaan löytää se oma, mitä haluaa tehdä. Just sen takia, totta kai mä pelkään joka kerta, kun mä vaihdan ammattia. Totta kai mä pelkään joka kerta, kun mä tuun tännekin töihin, että mitä siellä on nyt mennyt rikki. Varsinkin, jos mä tuun ovesta ja täällä on häslinkiä, niin uskallankohan mä mennä linjalle, että mitäköhän sieltä tulee. Mutta tavallaan se on myös se osittain se kipinä, joka jaksaa niin kun innostaa. Et mikään päivä ei ole samanlainen. Ihan yhtä lailla, mitä ravintola-alalla tai turva-alalla tai missä tahansa. Mikään päivä ei ole samanlainen. Fujitsu Service Desk, Janne Keinänen. Joo. Erittäin hyvä, että soitit meille, niin voidaan auttaa tämän sähköpostin asettamista tuohon puhelimeen. Eli ootteko aikaisemmin asettanut sähköpostia puhelimeen? Jos ongelma ilmenee uudestaan tai että sieltä jostain syystä saa laitettua, niin soittakaa meille uudestaan, niin autetaan kyllä mielellään ihan vaihe vaiheelta. Kiitos ja ei muuta kuin aurinkoista kesän jatkoa. Kiitoksia, moi moi! Hei! Ja mäkin lämpenin. Noin ne vedetään. Mäkin lämpenin tässä. Kyllä. Mut tää on sitä työtä. Autetaan ja nimenomaan se, että vaikka me saadaankin ongelma ratkaistua, niin se on hyvä sanoa asiakkaalle, että hei, jos siellä tulee joku ongelma, no, todellakin. Niin soita olo. Uudestaan, joo, niin katsotaan vielä. Tulee sellainen olo, että saat sen puolella. Kyllä. Totta kai me ollaan siellä. Jännittääkö oikeasti tulla töihin? Totta kai, joka päivä. Se on siistiä. Mua jännittää nytkin. Mua jännittää bussiaikataulut. Pitää mennä johonkin. Jos on joku aikataulu, mua jännittää se tosi kauan enemmän. Mä oon oppinut lähteä hyvissä ajoin. Joo. Ja sit mä oon yleensä pari tuntia aikaisemmin potkin kiviä pihalle. No me ollaan siinäkin suhteen samanlaisia. Mä olin koulussa aina semmoinen, että mä olin puolelta. Siellä ei ole ketään muuta kuin koulupihalla. Sit mä olin silleen, no ainakaan en myöhästynyt. Just se, että totta kai niinku jännittää, mutta pitää myös luottaa siihen omaan osaamiseen. Semmoinen jes-tilanne on ollut se, että kun asiakas soittaa niin kuin tosi tuskasena, että ongelma on vaivannut nyt koko viime illan ja nyt pitäisi saada se esitys 18 tehtyä ja hirveä kiire eikä oikein saa aikaiseksi. Mutta sitten sä saat ratkaistua, sen asiakkaalta tulee kiitos. Niin onhan se semmoinen, että no niin, että mä tiedän, että tässä on, mä teen tätä jonkun takia tai jonkun vuoksi ja se on upeeta. No täytyy sanoa, että Janne on kyllä oikeassa ammatissaan, mutta mitenköhän tää luonnistuu niinku stand-up-koomikolle? Elikäs, nyt voi aloittaa. Puhelu tulee minä hetkenä myös. Elikkä nyt päästetään Niko tänne
työn pariin. Mikä on tää paikka? Fujitsu mitä? Fujitsu Service Desk. Service Desk. Service Desk, eli käyttötuki vaikka suomeksi. Fujitsu käyttötuki. Käyttötuki. Tää on hirveetä. Jännittää, eli ei, nyt viedään no niin, hiiri tonne ja painetaan siitä. Aina vaan. Fujitsu, Service Desk ja Niko Kivelä, miten voi auttaa? No se on ihan ymmärrettävää loman jälkeen, että salasanat häviää päästä, ei siinä mitään. Mä oon täällä sen takia, että mä voin auttaa. Eli onko sulla numero vai mennäänkö ihan nimellä? Mikä sun nimi olikaan? Pieni hetki. Painapaan tuolta hae. Joo, se olisi siinä. Joo, hyvä. Tuolta. Joo, nyt löytyikin täältä. Eli siis joo, sulla on Fujitsun toi käyttösysteemi tuolla. Katsotaan tosta. Ja sulla oli siis toi menny. Onko se liian monta kertaa laittanut sen salasanan vai? No, mutta ei se kato mitään. Tää on ihan yhden palveluksen takana itse asiassa multa. Eli resetoidaan vaan toi sun salasana ja voimme lähettää sen tekstiviestin. Ja nyt on semmoinen homma, että ihan hetken päästä saa tekstiviestiä täältä meiltä ja siinä on se uusi salasana. Kato vaan tarkkaan ja muista, että loppuun ei tule pisteitä eikä mitään muutakaan. Tämä salasana loppuu itse asiassa numeroon. Hyvä. Hei, ei mitään muuta kuin hyvää viikon jatkoa. Nyt on vasta maanantaina, koita jaksaa. No niin, hyvä. Moi. Voin painaa punaista luuria sieltä. No, asiakas painoi itse sitä. Eli se oli ihan erinomainen puhelu. Yes. Eli totta kai huomasit, että sä vähän jännitit. No ihan sikana. Mutta siis nimenomaan tämmöistä tämä työ on. Okay. Me kohdataan asiakas ongelmalla. Tiedätkö muuten, mikä muuttuu nyt? No? Mun käyttäytyminen näitä kohtaa. Koska itsellä on silleen, joo sä et nyt tajua, että mulla on vähän muuta kuin tämmöinen. Tiedätkö, että siinä on aina se lähtökohta siihen. Totta kai, koska sulla on se ongelma. Niin, ei niin, se niin. Ole hänellä. Aivan. Mahtavaa. Hei, nyt tehdään sillä tavalla. Kun tää on niinku sun mesta ja sä oot tässä kotona, niin nyt tehdään niin, että mä vien sut johonkin ihan muualle. Katsotaan, mennään vaikka Bisselle tai jotain, katsotaan jotain. Mitä keksitään. Kyllä, niin tähän silleen. Niin mä teen nyt tää vaan loppuun, niin nähdään siellä. Kyllä, nähdään. Joo, yes. Hei, mulla on tapana aina mennä ihon alle. Joo. Ei mitään hätää, ei mitään negatiivista. Mutta sä kerroit, että sulla on ADHD. Onko sulla oikeasti ADHD vai sanoitko sä vaan, että sulla on ADHD? Ei siis, mulla on diagnosoitu silloin joskus. Toisin kuin mä oon ollut ekalla vai tokalla. Mä muistan, kun me käytiin Peijaksen sairaalassa. Joo. Me viikoittain tekemässä erilaisia testejä, kokeita. Pyydettiin jopa pelaa videopelejä, semmosia yksinkertaisia palikkatestejä. Sitähän varsinkin aina vanhemmat niin kuin jotenkin säikähtää ehkä tai jotain. Onko siitä ollut sulle jotain? Niinku työnhaussa mitään ongelmaa? Ei, ja oikeastaan mun vahvuus on se, että jos mä pääsen työhaussa haastatteluun niin. Asti, mä puhun itteni sisään. Niin. Oikeastaan mulla on ollut se, että mun kouluarvot ei ole ikinä ollut mitään parhaita. Niin. Vaan se, että mä oon paras näyttämään. Mä osaan tuoda parhaat puolet ja mä osaan olla oma itse. Hei! Kiitos tästä. Odotetaan ihan hetki tässä. Joo. Ihan hetki, pieni hetki. Noniin. Nyt mennään. Mä ajattelin, että miten mä voin valmistautua tähän paremmin tähän työhön, mitä sä teet. Niin eikö nyt ole aika lähellä? Hyvin lähellä. Pääset tähän niinku smurfiryhmään. Mä elin semmoista lapsuutta, että mulle sanottiin, että sä et kykene, sä et pysty. No mä oon aina tykännyt ruokaa laittaa. Sitten mä katsoin nopeen googlettelun, että Suomessa ravintolakoulut. No tietenkin poppasi ensimmäisenä Perho. Vanhin, tunnetuin, kuuluisa. Tänne mä menen. Tänne mä haluan. Ja Opo sanoi, että ei. Opo on sille, että ei sun kannata noilla sun niinku, ongelmilla. Ongelmilla ja arvosanoilla, että et sä sinne pääse. Mä pistän hakemukset sinne ja mä vielä tein Opolle perseesti. Mä laitoin vaan yhden paikan. Kolmeen piti hakea. Joo. Mulla oli vaan yksi paikka. Ravintolakoulu Perho. No, mutta sä pääsit. Pääsin. Ja vielä täysillä pisteillä sisään. Se on ollut semmoista taistelua tavallaan. Kyllä mä pystyn tähän. Ja sit kun on todettu, että sulla on ADHD. Että syötkö lääkkeitä? Sitten, että en. Mä en näe niin kuin ongelmaa. Niin. Et, ei mulla mitään ongelmaa. Ne on semmosia asioita, mitä niin kun muut osoitti aina,
Mutsikin oli silleen, että ei. Että tää on vilkas lapsi. Sitten se keksii jotain, että tamppaa jalkaa vaikka tunnilla, kun pitää istua pitkään. Joo. Mut, no sun äiti teki hyvin. No, munkin mielestä. Ja siis se on semmonen, että tavallaan niin kuin sieltä on tullut se, että näytä, että sä pystyt siihen. Tässä on aika monta tämmöstä oppia. Mä ajattelin, että seuraava mun kysymys voisi olla se, että mitä sä voisit sanoa jollekin niin kuin nuorelle työnhakijalle tai tälleen, mutta sähän sanot sitä koko ajan. Siis ihan yksinkertaisesti nuorelle työnhakijalle, niin tämän sanon kaikille. Ole oma itsesi, yritä. Tee sitä, mitä haluat. Jos jotain haluaa, niin se pitää ottaa. Siihen pitää lähteä. Koska se on niin kuin... Voisikohan kaikki nyt tulla kuuntelemaan tänne? Hei! Niin siis se on mystistä, että sä puhut tollasia asioita, koska totuus oli tosiaan se, että mulla on tietynlainen kuva tietysti siitä ammatista. Mulle sanotaan, että se on IT-tukihenkilö. Sitten mä ajattelin, että niin, IT-tukihenkilö sitten istuu näin. Ja nyt me kuunnellaan tästä tämmöstä, niin kuin, teetkö sä miten pääset unelma-ammattiin luentoa? Niin onhan se mahtavaa. No mutta toisaalta ehkä se on se syy, miksi niin sä kysyit aikaisemmin, miksi mut otettiin tänne. Ehkä se, että mä pystyn näyttää siihen, että mä pystyn siihen ja mä haluan tätä. Mä haluan niin kuin, mä pystyn olemaan oma itseni tässä työssä. Nöyrä kiitos, kun annoit ensinnäkin tulla työpaikalle ja että kerrot omasta elämästä. Kiitoksia tosi paljon, että pääsit tutustumaan tänne ja tervetuloa uudestaan. Sulla on se, kato mode päällä vielä, se puhelinmode. Kyllä. Tervetuloa uudestaan, kuinka voin auttaa. Hei, ei. Tykkääksä kädellä vaan halata? No, ihan kummin päin vaan. Kaikkea hyvää sulle. Sitä samaa. Ja pidä lippu korkealla. Joo. Ja tukka kans. Mä luulen, että mulla ei oo tätä, kun me seuraan kerran nähdään, mutta katsotaan. Yes. Kiitoksia. Kiitos. Haittaa yhtään, että on evasta. Hei, se itse asiassa oli pitkää tässä. Että se oli hyvin ahdistavana vielä lähempänä minua. Syöttävä olla, että kahvia ei tule, ja syöttävä olla, että ei tule. Siistiä. Miksi me kutsutaan itseämme Service Desk agenteiksi? Katso avoimet työpaikat ja hae töihin careers.parona.fi eli suomeksi careers.parona.fi.